No niin, hyvää iltaa kaikille katsojille. Eipä ollutkaan Mai Summercar, vaan Mai Karaoke. Eli tämmönen Summercar ja Monpaso-pelin sekoitus kuulemma. Katsotaan, mitä se nyt käy sitten. Start new game, this will erase old save game, eli joo se, okei. Okay. Enable food, drink ja sleep. Enable mapin laajennus. Ja sitten minun peli kaatui heti. Ja tuo on niinku ainakin kyllä huono alku heti tälle niinku videolle tai pelille. Mennäänpä nyt uudestaan. Joko se nyt video kaappaisi vaan. No nyt se kaappaa. Ja otetaanpä nyt tästä jes vaan suoraan. En ymmärrä miksi se nyt kaatui noin nopeasti. Mutta vaikuttaa niinku peli silleen hyvälle. Aika lakiselle vaikuttaa. Okei. Vähän nyt jännittää. Sieltä ei niinku mitään ääniäkään kuulu mistään. Mutta hieno on taivas kyllä. Pilvet oikein sullautunut, on niin kuuma tänne. Siinäkö on meidän autotalli sitten? Katsotaanpa. Hiiren herkkyys on tosi oudon tuntunen. Tämä on just näitä niinku pelejä, mitkä vaatii tänne tottu. He. Näin se ei tullutkaan tänne. Eikö se niinku pelissä oikeasti ole mitään ääniä? Your workshop, useat car sale, item store on tuossa ympyrässä jo. Eli kartta näyttää aika pienelle. Periaatteessa se voi olla kuitenkin aika iso. Radio on täällä. Okei, että se voi mennä ihan niinku ryömimään asti. Tämä on hyvä. Tämä aika nopeasti kyllä ryömiä ei. Okei. Eikö se oikeasti pelissä ole ääniä? Nyt tälleen niinku äkkiseltä. Tätä voin oikein ottaa taksin karakelta. Sitten voi ottaa niinku kaatopaketta ottaa myös. Sitten unstukki näppään tuo yleensä näistä peleistä aika tuttu. Mutta niin, miksi nyt ei oo niinku mitään niinku valikkoa, mistä saa ääni jäis päälle. Anna kieno sohvaa äijälle. Täällä on sitten osia. Meillä on tuolla rahaa 10 000. Tuolla ylhäällä näette vihreä. Eli on hihnaa. Paistinpannu airfilteriä. Laturia löytyy. Jarrunuta juttuja. No, levyt löytyy, diskit. Akut löytyy, puskurit kaikki. Eli kun näette, on niinku koko auto on niinku täällä lehdessä atomeinaa. Ihan niinku Summercarissa, että se on varmaan enemmänkin osia kuin siinä. No ihan niinku on varmaan myös niinku sitten varaosiakin, mutta aivan kauheilla ja osia täällä. Mä en tiedä riittääkö tämän 10 000 nyt mihinkään. Tässä vähän tutkia, ainakin mennään tuossa niinku kynäkkiin. Puhelin. It's overheat. Mikä nyt täällä overheatinkin on? Reward not specified. Take this job. Otetaanpa työ. Kaatuko taas peli? Ei. Onpa kyllä nyt tosi outo. $50,000 maksaa laajennus tähän. Täällä niinku nähdä, että katsotaan nyt niinku alusta alkaen. Mietitään tätä ääniä kohta. Eli täällä on niinku tämmönen. Nää nosturi. Mutta ei, miksi tämä on ihan mutella tämä peli? Ottakeepa nyt hetki. Tääpä nyt niinku jotta nyt saa tehtyä täällä. Miten voi olla niinku näin kujalla tämä peli? Täällä ei niinku mitään näppäintä. Otetaanpa quick save tuosta. Kompassi on tuolla ylhäällä. Mappi. Automaattinen kytkin, joo. Mä oon nyt jumittu tämä ukko tähän, niin mä en voi liikkoa mihinkään. Mä nyt ottaa uusi save tässä nyt. Mä nyt tuntuu, että mä nyt peli sekoisi jotenkin. Tääpä tämmönen optio. Täällä on valikossa äänet. Laittaa volumet niinku 100 tavallaan. Kiva, että nyt valikossa äänet, mutta pelissä ei oo ääniä. Se on kyllä niinku outoa. Mutta nytten. Mennään back ja sitten mennään new game.
No sitten niinku se äänit pukaan, niin varmaan nyt tulee takaisin sitten. Katsotaan. Okei. Mitä ei kuulu taas? Voiko olla, että niinku pelissä ei ole ääniä vielä? Voiko olla niin tuore peli mukaan? En niinku ymmärrä kyllä nyt tätä. No kuitenkin niinku... Tämä toimii tämä niinku nosturi. Tähän niinku saa meistä autoa ja rempata. Onko siellä työkaluja? Kato, täällä löytyy rälläkkä myös. Ankle grinderi. Tää voi ottaa maastakkaan pois vai? Se kun lukitusnäppä on tuo altti. Se taisi mulla äsken mennä päälle tuo altti sitten joo. Se oli oma vika ja se ei peli pukannut. Täällä on pry tool. Miten se otetaan nyt tuohon kätöiseen? Me kun pidän hiiren pois, niin se... Jo nyt okei, okay, mouse kakkosella joo. En tiedä mikä niinku känsänpoistaja tuo. Pry tool. Sitten on tämä grinderi, eli rälläkkä. Ei tästä kuulu mitään ääntä. Asaa rovimeisseli. Täällä saadaan sitä renkaa taitettua täällä. Vanteisiin kiinni. Sieltä mulla näppäimetkin ihan sekaasi. Levy. Laatikko tuo varmaan tuohon hiomakon rälläkkään tuo. Kuulantti ja sitten löytyy akkulatuuri. Mikäs tämä on? Odufideri, mä ajattelin, että mä jotain niin kittiä varmaan vai? Voidaanko nuo lommot sun muut niin täyttää tuolla täyteaineella? Tapple. Tämä jacki, tässä on niin tunkki. Tässä on niin hitsauskone. Hei, tämä on hyvä, mutta hitsauskonekin, tuo on tosi hyvä. Heti niin summerkaarin parannus tai monpaso. Hitsauskone ja rälläkkä löytyy. On niin pääset käymään tavallaan peltitöitä, se on aika kovaa. Tähän varmaan saa sitten polttoainetto. Tämmöisiä työntöjuttuja, niillä on helppo se työkaluja kuskata. Mikäs tämä on? Moottorin tuon nostin tai pidike. Kun jousi kompressori on täällä myös. Miksi mä en saa tää kautettua pois? Okei, mutta nyt pitää saada, että tutkimaan tää mappia. Ilman ääniä. Tämä niin pelin idea on niin varmaan olette ymmärtänyt, niin kasata auto. Nyt kuuluu ääntä. Onko oikeasti niin mukaan, että näissä ei ole ääntä? Mitä ihmettä? Ei nyt varmaan kovin iso vaiva on näihin laittaa ääniä. Just niin ovi ove aukaisuun. Tuohon nostimmeen. On niin tosi jämärä peli tällä hetkellä. Vaikuttaa ihan saatanan kovalle idealta. Idean pohjalta ja... Tosiaan niin paljon, että mä oon varmaan tosi niinku mukava tuo auto kasata sitten. Varmaan pahempi kuin summerkaarissa vielä. Eli mä voin saattaa, mutta sitten tuo niinku äänien puuttuminen on kyllä tosi outoa. Toivon, että mennäänpä tutkimaan. Siinä on heti meillä kuitenkin bensa-asema. Tuo on aika kova, että se on niinku noin lähellä. Price on alle dollarin litra. What? Hei! Eikä mä tarvi maksaa tuota. Pittää, voi vittu, mihin mä maksan tuonne kassalle, kun ei passaa nyt ruikkeessa, mä en voi oikeesti maksamaan nuo. Joudun, voi vittu. Onpa muuten siisti kaappi, tältäkään ei voi ostaa, mä vaan kuvaa tässä, tuo niin ei se oo siisti tuo. Eikö tämä mukaan voi ostaa? Mitä sipsit voi ostaa, vettä, mitä muuta ei voi ostaa? Orankeli, limpparia ei voi, fleikkejä voi, viiniä ei voi, kaljaa, mitä voi ostaa, mitä ihmettä? Täällä on sitten myyjääkään, esim. Tähän varmaan myyjäkin on tulossa. Täällä on sitten myös niinku monta levyjä. Aivan mitä mulla on kotona, mutta öljyä mulla kotona ei ole aika halpaa, sitten akku aika halpa myös. Sytytystulppa, lamppua, mikäs tuo on? Myös liittyy lamppuihin. Flashlight. Ei ollut flashlight, vaan flashlight, sitten jerrykannu. Joo, hyvälle vaikuttaa tämä. Jää hitto tämä on. Roskapönttö, joo. Okei, nyt tässä niinku ollaan päästy alkuun, niin... Meillä pitää katsomaan tänne sitten. Eikä meillä onko mitään autoakaan? Niinku kulkupeli, onko täällä niinku katsotaanpä? Täällä on niinku varasto. Useitis pointit on store useit vehikles. Tämä on tämmönen niinku kaatopaikan tyylinen varasto, tänne voi heittää kaikki paskat, mitä ei tarvitse, mä saan vaan auki tuo.
Kyllä vielä tämä homma pelissä sekä toiminnassa vielä kättua. Annapä nyt tänne sitten, mikäs täällä on. Hyvä, että kun kuitenkin täällä on järvi tai meri täällä ympärillä, tuo hyvää rannikkoa löytyy. Täällä on vissiin trailerin myymällä tämmönen. Aika halpa tuokin, 4 000. Ja tosi isoja vielä, 2,7, mikäs tämä on, 1 000 varmaan. No joo, aika pieni hintaero, mikäs täällä on. Traileritoppi, niin saa tuohon päällyseen, joo. Ilmalämmön pumppu löytyy, joka on tuokin kuvaa pelkästään vaan lyöty tuohon. Tekstuuri on pekka kuvaa. Tästä ne sisälle nyt pääs. Mitä ihmettä, onpa kyllä vaikea. Tältä pitää kiertää tältä. Ja täällä on sitten niinku rengasmyymälä. Onpa halpoja renkaita, kun 50-60 sitten vanteet, no ne maksaa, he nuo kalliit 170. Täällä on myös jerrukannua. Dekalapoksi, okei, että tarroja. Tässä on sama tinko, mitä tuolla oli tuossa äskeisessäkin kaupassa. Tällä kohdassa on spray, vai tuo pitää muistaa, radiot löytyy. Wind of Tintti. Vinssit kaikki, tuo hyvää. Kunnon floor jack, joo. Ainakin täällä on tosi paljon tavaraa on, se on hyvä puoli. Ja se kaikki on niin lähellä, tuo on hyvää. Toivottavasti niin pitäisi tämän pelin idea saa selville tarkemmin sitten. Ja meidän pitää kasata auto. Mutta siis sitten, että miten mä nyt niinku... Mulla ei mitään runkoakaan täällä. Tai mä saan kaatopakilla, kun runko veikkaisi. Ei mitään, että mä nyt ukko se juoksee niinku... Juoksi niinku tuonne aittaa päin. Täällä on niinku satama-aluetta. Mä tässä kierrän äkkiä nämä paikat läpi. Ja vaan tämä niinku läpi tälleen vaan tämän pelin äkkiä. Tosi joutuva, kun ei ole niinku mitään ääniä oikeasti kuulu. Täällä on niinku panttilaina, mutta tänne me kaikkea paskaa voi myydä varmaan sitten. Joo, eli mitä ei tarvii, voi tuonne myydä. Sitten sataava. Sitten on tää kontteja. Hei! Hei, onko meidän? Onko meidän arkku täällä? Mikä tämä nimi on? Wooden Box. Ah, niin sitten tuon seinän läpi hienosti. Tätäkö voi ottaa niinku kantaa? Tää pitää niinku Moosi ykkösä pitää pohjassa vai? No viiä tämä kotiin varmaan kuin aarre. Tästä ei voi nousta, tämä on tosi outo tilanne, okei. No onpa nyt tekemistä niin saatanat sitten tässä. Jos nyt tänne tämä lähialue kävi läpi, sitten ensi jakso on pitänyt jo autoon niin tilaamaan osia ja ehtimään se runko tai mistä me saadaan kasattua se. On hyvä homma se, että on kaikki niin lähellä tavallaan. Mitä ihmettä. Mutta niin kukaan liikennettä tulee ja menee. Kartta ei saa ämmästä auki, se on valikossa vaan joo. Mitäs mä nyt tämän auki saan tämän laatikon? En tiedä, pitäisikö ottaa nyt tuolla saralla ottaa. Mä oon kyllä tosi outo, että ite meitenkin ottaminen. Niin kuin mitä ihmettä. Mä en oikeastaan peliä osaa pelata. Nyt mä saan tämän paskan auki. Ei näytä niinku nyt aukas. No tyhjä voi! Olipa huono yllätys. Okei, eli se on nähty, se oli tyhjä. Se on toinenkin laikka. Okei, mitä sitten? Kyllä sitä karttaa vilkasta, tätä mapista. Elikäs, mitä siitä on kartta, tämä on näköinen yhtäkkiä. Onko se näin iso tämä kartta, että me ollaan täällä vai? Ei, minä en ymmärrä tästä kartasta aikaa yhtään. Me ollaan kyllä saarella täällä. Tässäkään me ollaan. Vai mappi mukaan onko näin iso? Ei tämä on miten se on noin iso tuo? No tämä saari joo. Eikö ookki? Kyllä. Ja me ollaan nyt saarella ollaan. Yläpäässä.
Tai tässä nyt pohjoisempaa, eli missä täällä on ton pohjoinen? Vittu, kun sitä ei saa kompassia tuohon. Länsi. Mä pohjoista ollenkaan. Soutti, eli tuolla on pohjoinen. Tuota niin, jos päästään suoraan sitten pois. Niin tuosta varmaan joku silta tai joku menee. Tuossa on silta joo. Tuosta päästään sitten mainlandille tavallaan. Mutta nyt pitäisi löytää se kaatopaikka jostain ja kyyti. Tätä pystyi soittamaan kyyti, eikö pystynytkin? Vai mistä se oli se? Kello, can you point my car to Mats? Otetaan työ, missä se auto sitten on. Mä voin sillä vaikka lähteä liikkeelle sitten. Ka siihen se tuli, kiitoksia. Tarvitko pyytää auto, niin saattiin. Lähetään tällä kaatopaikalle. Eikö tällä voi ajaa tällä autolla oikeesti? Meidän pitäisi tämän siirtää nyt. Mikä on Mats-väri? Mä en sitäkään ymmärtänyt ees. Elä, voi vittu, se nyt purki sen lampun pois. Ei oo todellista. Elää puraa nyt autoa, onks ihan atomeiksi. Onko $700 hinta tämä työ? Jopa niinku tavallaan tämmönen niinku joku auton rassa, että saa sä myös. Tämmönen karitaalas, mä oon talaspiili tämä on. Tämmönen räkäpaska korjaamon nyrkkipaja ja sitten itse tämä yrittää kasata omankin auton myös. Sitten ei pääse kyyttiin, minkä helvetin takia. Mitä nyt tapahtuu? Eikö miksi nyt ei niinku... Se auto katos! Hei! Eikä se nyt tänne pensakorkkia saa äijällä tänne. Voi peranaa! Mitä ihmettä? Kiitoksia osasta. Joku pensakorkki tai joku semmonen on. Something is wrong with steering. Ei oo palkkaa koko työssä vai? No ei ihme kun on paskana, sitten niinku vuottaa ja tällä savuttaa auto. Onko tällä nyt ajella? Miksi mä näihin autoihin pääse? Käytettiinko korjaamaan ukon pitäisi päästä testaamaan autoa? Vai mitä ootte ite mieltä? Sä ei vois niinku tuossa sytyttääkään autoa tulille. Nyt laitto, hei. Pääsiä mä tänne kyytiin. Mitä ihmettä? Press enter to sit. Okei, no niin. Okei, hei. Miten lajeittaa? Mulla on vapaa päällä. Miten mä saan vaihteen? Mistä mä saan vaihteen silmään, hei? Mä kyllä on aika vaikeallinen. Ei mä saan vaihetta mistään. Jumalista. Hyvä, että saa kuitenkin kuvaa, kun mä tosi paljon vaihdettua. Nyt meni jostain ykkönen silmään. R-stä meni. Koito on nelonen, mitään vitonen. Onko se sitten tuo F-stä ja R-stä, mitään ihmettä. No tällä nyt lähettää. Ja nyt on niinku matkaita tässä niinku kaatopaikalle. Vittu, mä nyt jäi tuokin konepelti auki. Tää tuo oli. Se nyt vaatii totuttua tosi paljon tähän niinku, että näihin näppäimiin ymmärrätte varmaan. Mutta joo, hyvä, että autossa on äänet kuuluu, joo. Nyt tässä oli ensimmäinen jakso tässä pelistä, niin tutkittiin tämä tarjonta täällä, lähiseutu. Lähdetään sitten ensi jaksona tällä niinku asiakkaan autolla hakemaan sitä, tai katsomaan se kaatopaikka, mitä siellä on. Katsotaan kartasta, että mä menen oikeaan suuntaan sitten. Oliko se nyt niinku vastapäivää? Tavallaan niinku... Tavallaan saisi niinku vaikka Tampereelta Turkuun, niin sama linja melkein. Eli eteläänpäin käytännössä. Etelähän on niinku... Tuonne keltainen auto menee, sinne pitää nyt meidän mennä. Joo. Kiitoksia. Laittakää tykkäystä. Eka jakso on aina tämmönen eka jakso. Ollaan ihan kujalla, katsotkin ihan kujalla. Tämä oli kuitenkin teidän ihottama peli. Vaikuttaa hyvälle, kun olisi päästänyt alkuun. Ja onko summarikarin korvain, niin en vielä tiedä. Vaikuttaa ainakin etukäteen tosi hyvältä. On myös tässä huonoakin puolia vielä kyllä. Mä ajattelin, että ei käynyt kyllä yhtään, kun tässä oli se ongelma ohjauksessa. Mä en käynyt niin kuin oikeastaan yhtä tonne... Oikealle ei käynyt tämä auto ollenkaan. Voi jumalauta. Miten mä tällä voin lähteä mihinkään?
yritettää. Kiitoksia, palataan.